Ovat huolissaan pinjamäntyjensä kohtalosta. Roomassa nimittäin satoja tuhansia pinjamäntyjä uhkaa ulkomailta levinnyt tuholaiseläin. Paikalliset kyllästyivät päättäjien hitaaseen reagointiin ja ovat ryhtyneet pelastamaan puita itse. Roomalaisten puistojen pinjapuissa on uusia asukkaita. Ne ovat mustia leppäkerttuja, jotka totuttelevat uudenlaiseen elinympäristöön. Saliamo in quota e rilasciamo le coccinelle in modo che siano più vicine agli parassiti di cui loro si cibano. Leppäkertuilla on merkittävä tehtävä, nimittäin pelastaa kaupungin pinjapuut. Niissä leviää Pohjois-Amerikasta kulkeutunut tuhoeläin, latinankieliseltä nimeltään Toumeyella parvicornis. Le coccinelle sono antagoniste naturali di questi parassiti e quindi se riescono a riprodursi risolveranno il problema. Tässä takana näkyvät roomalaiset pinjat ovat yksi kaupungin ikonisimpia tunnusmerkkejä. Nyt kuitenkin noin 4/5 niistä uhkaa tuho. Paikallishallinnon into ja keinot puuttua tilanteeseen ovat vähäiset. Puun runkoon ruiskutetaan torjunta-ainetta, joka tappaa tuholaisen. Asiantuntijan mukaan se toimii ensiapuna, mutta ei ole kestävä tapa hoitaa ongelmaa. Non è che si potrà continuare a bucare gli alberi da qui all'infinito. Sono di questo parere. Salvare gli alberi nell'immediato e inserire nello stesso momento degli insetti antagonisti per cercare di ripopolare l'ambiente, perché noi con l'utilizzo degli insetticidi ne abbiamo veramente uccisi tantissimi. Rooman pinjojen kohtalo surettaa monia, sillä niiden arvo on muutakin kuin esteettinen. Se noi perdessimo questi 58.000 vini che stanno a Roma solamente sulle strade, nel punto dove siamo noi adesso e che c'è un clima vivibile perché c'è ombra, diventerebbe veramente un inferno. Jotta puut pelastuisivat, kaupungin hallinnolta tarvitaan nopeita liikkeitä. Siihen asti Rooman kauneus rapistuu pinjojen mukana. Ja kotimaan arkeen suurimmassa osassa